niin se perkele, se peittää siitä puolet tai vähän enemmän. No nyt on suutinpesuri hommia rakenneltu ja vedetään sitten Mikko yhteen, että miten tää homma meni. Oliko se suuttimet oli takakontissa? Ei joku tässä. Tässä meillä on suuttimet. Suuttimia. Lähdetään kattoo, tultiin tänne Racing Hearts hallille toiseen osoitteeseen ja koitetaan saada saadaan suuttimet laitettua ehkä pesukoneeseen. Kohta otetaan inboxaa vähän Kiinamallin suutinpesukonetta, niin katsotaan mitä niillä pestää. Vai pestääkö niillä mitään? Vai pestääkö niillä mitään? Unboxing. Fuel injector cleaner and tester. Joo, katsotaan. Tullut maksettua paljon euroja noista aina noista suuttimien pesemisistä. Jos nyt onnistus tulevaisuudessa omilla laitteilla, jos näet tämmöiset kiinalaiset toimii. Onko sulla Tällaista. tarvii virtajohto sit? Aivan, siinä on toi kiinalainen. Onko siellä vielä? Ching chang plongi. Oho. Ohjeet. Heitä roskiin, et sä niillä tee mitään. Kato, siinä on ultraäänipesuri tossa päällä. Noin piuhat varmaan niihin suuttimille ja se tulee tähän. Kato vähän, tää on kaikki täynnä. Onko sulla kompura päällä? Oh. Saako se läpivirtaavaksi sen siihen? Niin, jo kato, siinä Saa on reijät, laitettu silleen, että jos siinä vaan pestää yhtä suutinta, niin toi oli. Näitä on vaan sen takia 3. Ei katsota ohjeita. Älä mä sä katot niitä. Sitä huijaat. Niin jo. Ensin kun sitä on pari tuntia, että se värkännyt ilman ohjeita, kaikki väärinpäin. No ja leikattu poikki ja sitten ruvetaan purkaa ja niin just aivan, sitten ruvetaan jatkaa näitä letkuja. Kyllä. Värkkäämään. Ai tää tuli näin. Varmaan kuin Kiina koko. Niin jo. Onks 16 Kiina? Ei jo, 17. Tai 16.152. Mutta siis tää suuti ilmeisesti menee sitten. Ei nyt sitten tätä on tätä paskaa täälläkin. Ei sen tarvitse se mitään tiivistyä. Niin ei tarvitse. Se vaan on siinä. Tuohon tulee virta vissiin. On hyvän näköinen. Ihan CRC voisi ehkä vähän laittaa tuohon väliin. Tää on ongelma. Mut sä voit ottaa tietokoneesta. Käyköhän tämähän teet sä varmaan ihan tiimarin matka-adapteri. Tietokoneesta. Ei, tämähän on se sama piuha kuin tietokoneesta. Niin, tietokoneesta haet sen. Joo, no niin, ei hätää. Poika ei vain tällä hetkellä pelaa. Ei pelaa. Onko sulla lasoli? Mä oon omanin juonut. Ruipataanko? Onko sulla sitä lasoli? On tuolla, pitäisi olla automaatissa, mä luulen. Eteenpäin, niin mitä? Noit varmaan noit tiivisteitä, niin just sanoin aikaisemmin, kun Mikko tuossa manaili, että noi pitää vaihtaa. Sitten mä manailin, että vittu kun on vaihdettu joka vuosi, kun on käynyt pesussa joka vuosi. Niin. Mikä on... Pitäisi Kiinasta tilaa, että se on joku säkillinen noita tiivisteitä. Mutta mikä Sami, sun ajatus on, kannattaisiko nämä tiivarit vaihtaa? En mä tiedä. Kun nämä oli jotkut on vähän semmosia niinku... Korpuolosia. Niin, ja vähän semmosia niinku littanaksi menneen näköisiä. Niin. Kyllähän varmaan... Eikö se olisi niinku pieni hinta siitä, kun se meinas palaa jo kerran kuitenkin parissa koko auto? No se ei johtunut tiivisteestä. Tuolta niin. tullempia tosta se on lähes. Niin kyllä mä niinku lähtisin vaihtaa. Hei, mä käyn hakemaan tämän piuhan ja
sitä... Tuo sitä juomaakin. Konjakki oli taas iso pullo tuolla. Olisiko ne sillä testata? Ne kai silläkin tässä. Tuli miellyttävä tuoksu. Oh. Ei kai suuttimilla plussia ja miinuksia. Että on varmaan On näillä suuttimilla, on. Eikö se sitä? Pystyykö nämä olla kummin päin vaan? Joo, ei se ole ylös tai alaspäin. Toimii tai ei toimi. Se kysyt ihan väärältä henkilöltä tuommoisia kysymyksiä. Kaveri rakentaa siihen suutinpesukoneen. Asiantuntija. Kohta se nähdään. Onko tässä mitään palavaa? Niin. Ne. Täällä on kato ultrasonic cleaning, niin se varmaan siinäkin räpsyttelee niitä aukisia. Siis mitä, onko tässä siis... Siinä ne pestää tuolla vadissa. Niin. No miksi me laitettiin ne tänne kiinni? Kun me testataan että paljon ne virtaa. Joo, ja sitten, mutta sitten pitää tähän ultraäänipesuriin tarvitsisi oman nesteen. Sitten tulee niinku. Vittu kun te luette niitä ohjekirjoja, menee ihan sutta ja sekuntia. Muistaako Sami yhtään, mitä tää maksaa? Tuhansia. Siis en mä kyllä, olisiko sulla jotain 300-400? Joo. Ai nyt ei kuitenkaan halpa ollut. Ei se ihan mutta eikö se ollut joku semmoinen? No vittu kun mä muistelin kanssa, että jossain siellä se oli. Ja sitten kuitenkin, muistaakseni suutin pesut kun sä käytät, niin ne oli jo vittu, olikohan nekin 200 per kerta? Kun mä ajateltiin sitä, että kun on niin 2 kertaa tehty, niin se on jo hankkinut. Niin, jos tää niin. Toimiko se yhtä kertaa? Niin, että olisi tullut halvemmaksi, olisi vaan käyttänyt siellä pesussa. Niin. Maksat tästä 400 ja sitten sen jälkeen viet ne pesuun ja maksat sitten pesusta 200. Tämä mälsää. Mikäs meillä on? Meillä on Motonet Test Liquid. Tämä on Test Liquid. Motonet. Eko suuttimen pesuaine. Vihreällä asialla. On. Mitä sä haluat testaa? Onko se niin nyt 1 vai 100? 10, 100, 10. Niitä saa vaihella täältä kanssa. Ei se ainakaan pienemmälle antanut sitä. No kokeillaanko tää nyt ensin, mikä siellä oli? Okei, katsotaan. Nyt lähti tulee. Ei vittu. Kato vähän alempaa, näytä vähän alempaa. Jukka. Tää oli tämä. Se on muuten aika hyvä Kiinan ledi. Se vahtoo näköjään aika paljon. Niin, oliko se nyt Injecting times. Niin, monta kertaa se antaa se sykli vai? Joo. Mut kyllä ne on aika tasaiselta näyttää niinku tälleen. Mut nyt pitää odottaa tosi kauan, että toi vaahto tasaantuu tonne, että saa sen tuloksen. Kyllä. Tää on ihan tässä kaljaa käyttänyt nyt. Niin. Hei, tällähän voi tehdä kermavahdotkin tällä koneella. Tuotaan vähän kehittää tätä. Sillä se menee. Ei sisällä myrkyssä. Eli eka ajaa tosta 8 suutinta testiin, niistä kirjaa kaikki ylös. Sitten tänne mahtuu 8 kerralla. Niin, kaikki pesuun kerralla. Paitsi onko noita piuhoja niin paljon? Ei jokko. Ei. Ai niin, vai mikä tuossa on juttu? Ei kun niissä on eri nää päät. Ei kun niissä on nää eri päät. Se 4 on kerrallaan vaan pestävä. Pitäis olla toinen tämmönen johtosetti, eikö siinä ole? Ei. Aika hassu, kun siellä on 8 reikää siellä kaukalossa. Niin jo. Mä ajattelin, että kun tää on sellainen Kiinan niin mä ajattelin, että tää on ihan joku rämpylärommu. Mut kehtaa niinku omassa autotallissa käyttää kuitenkin. Toimii oikeesti niillä kunnon oikein litkulla, kun se ei vaahto eikä mitään. Varmaan saa tehtyä niinku... Joo. Sellainen roppele, mutta kirkas litku, niin toi ei mennä oikein erottua tuolta. Nyt laitettiin mineraalitärpättiä. Litra on nyt tuo koneessa ja... Haluatko sä olla tää toimitsija? Mä voin olla se. Sä oot kato läpässyt näköjään ala-asteen. Saa selvää noista numeroista. Eli nyt siellä on litkut sisällä. Hanat kiinni. Ja toi on noin ja... 4, se on 4 justiin. Joo. No pannaan nyt ensin tää näin, niin saadaan nuo säädöt kohdilleen. Lähdetään kokeilemaan. Se vaan just, että... siitä se antaa sen joo. Nyt se väpättää nelosen molemmin puoliin. Ja... Joo. Noniin. Nää on 3-1 on tää eka, sitten on 30, sitten on 3-2.
Read the operation instructions before attempting to operate the unit. Joo, mua huvitti, kun Did you read it? Joo, mua huvitti, kun mä luin sitä viikkoa tosiaan, kun oli tuolla ja sit katsoin YouTubessa. Ois voinut suoraan katsoa kaikki kerran. Niin kuin onnannut. Ei se haittaa. Rupeeks tulee taas ero, onko näin se? Niin kun tää rupee jättäytyy ja tää. Ne. Kyllä ne näyttää, että ne jää kuule ihan samoihin, mitä ne oli. Toivottavasti. Se olisi hyvä asia. Mutta eipä suurta. Joo, joo. No mennäänkö siihen vitoseen? Joo. No niin, toi vielä näin. Kuva nyt tästä lähempää nyt, kun se odottaa. Tää on Nyt on sitten testimoodi. meneekö tää nyt 8 minuuttia vai? Ei. 800 kertaa. Niin se Mutta onko tää aina minuutti? Ei, mutta se kiihyttää, kato. Se vetää niinku tavallaan sen, mä en tiedä mihin. 800 kertaa käy suutin auki. Niin. Sitten katsotaan, miltä se näyttää. Ja pitääkö painella sama? Joo. Nyt se lähtee kato kiihyttää. Niin. Okei, joo. Käymätän ties. Tää on vähän kuin ritariässään koelaudassa. Tää on vaan vähän hieno. Nyt alkaa tulee hana. Joo. Nyt tästä räjähtää, kun... Niin, ja tulee veivi läpi tuosta kyljestä. Niin jo. Suomalaiset kaverukset räjähtivät. No niin. Noin, nyt se meni. Voi Voi paska. Se kävi laihalla. Mut miksei se vetänyt loppuun sitä? Hyvä kysymys. Koska se mittarikin räjähtää kohta. Ei ole enää sitä. Täällä jos saadaan nyt sama, niin sitten voisi pistää ne pesuun ja Joo. sitten katsotaan tällä testillä sen jälkeen ne erot. Sama skaala suurin piirtein. Niin ne erot on siinä, ne 2 viimeistä on erilaisia. Niin. Okei. Oliko testaus tässä? Se oli testaus ja sitten suoritetaan Niin pesu. pesu. Joo. Jos Tätä litkuu. Joo, tää on puuilosta. Oli emäksistä ja hapanta. Joo. Ja ainakin ChatGPT-ohje sanoi, että pitäisi olla Tää on. emäksistä. Hei. Bolt off. Bolt off kuulostaa hyvältä. Mutta vittumainen ääni. Ootas nyt, missä se on? Se on ykkönen. Noin. Ja... Niin sä saat siihen kellon kato. Niin, nyt siinä on aika, joo. Niin. Kuuntele. Joo, se naksuttelee. Nyt se naksuttelee niitä siinä. Niin siis se naksuttaa noita suuttimia samalla. Kyllä se litku menee sinne ja se tärdää sitä sieltä. Joo. Tämähän on oikein tämmönen niinku Kiinan lahja ihmiskunnalle. Onko se litkullahan kato muuttunut rusesta? Ehkä se on, ja kyllä ainakin näkee ulkoisesti, niin varmasti nämä kaikki lähtee. No joo, niin. Ja sitten tietysti tuo on just jännä, kun se pesee niinku sisäpuolella Niin. myös. Niin. Niin joka paikkaan. Sinne... Hei, tää tuntuu lämpöiseltä. Se on muuten lämmittänyt. Se on muuten aika likasta se vesi. Kuvaappas Jukka vähän siinä hommanassa. Niin kyllä se vähän muuttui toi veden. No kyllä se jotain tapahtui joo, ja suuttimen päät näyttää aika kiiltävältä verrattuna näihin. Aivan. Oho! No on kyllä pikkusen putsaa. Kato, kyllä siinä ainakin pinnasta lähtee. Joo. Ja todennäköisesti Ja, sieltä... ja sisältä varmaan ihan sama juttu. Noin. Ja sit vauhdilla. Yes. Alkaako tulla ero? No näin. Injector-specialistina mä sanoisin, että se on aika Sä näet sen heti jo. aika tasapielellä nimenomaan. Kyllä mä äänestän vasemman puolesta voittajahevoseksi. Tätä. Joo. Niin tässähän voisi jonkunlaisen Laitetaan Mutta kyllä se näyttää, että toi menee jäljessä vähän. YouTube Live ja panoksia laitetaan siis. Aivan. Aika tasalta kyllä näyttää. Joo. Ja sitten vaan järjestyksessä niihin suuttimiin Niin. kiinni. Vittu, ne on muuten lämpöiset. Onko? Kyllä se näkyy tuo. Mutta se sihti on tossa. Se on ton päässä. Then we take electrical cable. Niin. Kun se tuossa sykkii toi, niin sehän paine putoo tonne johonkin. Se on tuo 2,5 kohdalla käynyt. Noniin. Voi ei.
Ei hyötyä. Joo, siellä ollaan niinku 3... Tämä. Niin, se on 3/6 ja sitten ollaan 3/4, 3/2 ja 3/3 suunnilleen. No ne pysyy sama. Eli ei sen suurempaa hyötyä. Ei löydetty ratkaisua. Ei. Tää testi on nyt vähän, no tää oli laitteen unbox ja vähän testiä. Niin. Katsotaan, saadaanko ne vielä toimia. Mä voin nyt kokeilla tossa. Niin sähän voit varmaan noin toiset 4 Joo. suutinta Joo. katsoa ja putsaa. Ja onks Mä niissä? laitan noin vielä tonne pessuun ja laitan vaikka siihen puoli tuntia. Niin, menet syömään välillä ja käyt saunassa. Ja teet naapurille lumityöt. Niin. Ja suuttimien väliset erot kuitenkin pysy. Niin. Niin, ei mikään ei sinällään joo. muuttunut. Että niinku, et laitteeseen ainakin sillä mittaustavalla nyt voi jotenkin luottaa, Niin, että se antaa niin. samankaltaisia tuloksia. Mutta pitäisikö Samin nyt tehdä sitten se testi, että sä vaihdat nämä 2 suutinta päikseen näitä? Voimme senkin tehdä. Niin, että onko siinä sitten, Mä että teen nyt jos vielä- ne antaakin näille putkiloille täällä näin sen 36, 38. Joo. Mut joo. Se oli tälleen näin tässä. Niin. Mut sanotaan nyt loppukaneettina, että ihan ok tuntunen aparaatti ja voi olla niin kuin paljonkin hyötyä tämmöisen saatavan Niin. käytössä. Varmasti Niin, voi. joo. Joku ei tarvi aina lähteä sinne suht Niin, arvokkaalle kyllä. tiskille sit Niin. viemään niitä, kun sä voit äkkiä testaa ne himassakin, Niin, kun sulla niin. tuntuu, että sulla on suuttimissa jotain, niin kyllä mä sanon, että toi 300-400 euron laite, niin maksaa itse nopeasti takaisin. Kyllä. Koska jos sä saat sen pikasella pesulla ja Niin on. pelleilyllä Sitten lukee ne toimii. ohjeet ja Niin. laittaa ne oikeat Ja- kamat heti. Niin, ja sitten menee sinne kallille tiskille. Suht kompaktin kokoinen aparaatti. Oh. Niin on. Joo, ton voi pitää vaikka keittiön pöydällä kahvin keittimen vieressä ja siinä samalla ruksuttaa menee. Mut tämmönen oli nyt tämän päivän Autol Fuel Injector Cleaner and Tester. Oi. Yes. Nyt lähdettiin testaamaan vielä laitteen luottamusta. Testataan 1 suutin kerrallaan, että varmasti riittää pumpustuottoja. Ja vielä samassa kohdassakin. Olisi kaikki samassa testiympäristössä. Joo, kun me äsken ajettiin niitä, tuossa ajateltiin, että laitetaan 2. Ja sillä 2:llakin rupesi tulla eroja ja sitten vaihdeltiin niiden paikkoja, niin se ero vähän vaihteli kans siis paikkaa ja välillä ei vaihdellut, mitä rupesi epäilyttää. Se on 78. YouTubesta katsottiin, siellä oli kollega Amerikassa testasi näitä, niin hänen matematiikan mukaan 75 olisi näillä suuttimilla, 75 millilitraa suurin. Mikä pitäisi mahtua tulee, niin nytkin tuli 78. Onko tää on viimeinen sitten? Se on viimeinen joo. Kyllä se siellä on. 8. Joo, se on jo kyllä niin paljon yli sen, että voiko se olla niinku mitenkään mahdollista. Joo. Kyllä tää... Sitten kun 5 tossa, kertaa 4, kertaa 4. 80 cc enemmän. Niin. Niin kuin enemmän kuin se suutin pitäisi Maksimissaan, uutena niin. normaalisti toimia. Niin joo, se on 1280. Joo. Niin, mä ajattelin, että hei, ajetaan se huonoin vielä kerran. Kato, kyllä se sama, eikö? Joo. Jos nyt tekisikin sille yhtä, niin ehkä nyt, mutta jos mä huomenna aamulla vaikka laitan sen tonne pesuun ja sit kokeilin tätä yhtä. Niin tätä heikointa. Mä oon tätä heikointa, Niin. että alkaako siinä tapahtua? Sillä pitäisi olla se isoin ero aikaiseksi. Niin, kyllä. Niin kuin tavallaan. Niin. Niissä voisi periaatteessa tulla, voiko siinä tulla jotain eroa, kun nuo poraukset on tommoset. Niin, se on, tää on tehty silleen, täällä on kato tää tulppa. Se on porattu tosta läpi ja sit siellä on vaan ne pienet reijät porattu noista tuolta. Joo. Aika hassu, että kun paineen nostaa, niin tulee vähän. Se on jännä. Mikä sen? Kaavitoiko se siellä jossain? Niin. Mutta jotenkin tää niinku epäilyttää mua Niin, vaadittomasti. niin. Kyllä jotenkin mä tähän luotan niinku, ainakin vertailuasiana,
että tässä kun testaa yhdessä Niin. kaikki. Joo, niin kyllä sit se. sitä, Sit että pitäisi siellä, olla vertailukelpoisia keskenään. Kyllä. Joo. Joo, Mutta tehdään ehkä se sille. on se. Joo, Niin. mä kokeilen pestä vielä sen ja sitten ton yhden, jos siinä rupeaa tulee siinä pesun jälkeen eroon. Pesin taas noin 3 suutinta, missä oli vähän huonommat arvot, niin uudelleen puolen tunnin pesun tuolle. Välillä heiluttelin niitä ja sen jälkeen vielä niitä tuolla puhistuslitkulla niin yritin tuossa kädessä vielä niitä putsata ja sitten laitoin ne puhistettuna tuohon koneeseen kiinni ja ajoin ensiksi sillä tärpätillä vielä. Niin toi huononi. Sitten mä ajattelin, että no mä vaihan sen pienkonepensa. Nyt siellä on pienkonepensa testilitkuna. Niin se huononi. Eli joku tossa yhdessä suuttimessa ehkä on, mut sitten kokeillaan sen jälkeen, että otetaan tosta vaan piuha irti, niin muuttuuko täällä tulossa? Eli tapahtuuko tuolla pensakiskossa jotain? Ehkä. Ja sit putos taas alle 60 ja tuolta tulee. Kyllä siinä on tossa pensakiskossa sit oltava joku. Ei tää on luotettava. Ei millään. Nyt kun rupesin epäilemään tätä polttoainekiskoa, niin tuolla näkyy tommonen reikä. Mistä se tulee se polttoaine tonne? Ja mä ajattelin, että kun toi menee tonne, niin peittääköhän toisen? Niin se perkele, se peittää siitä puolet tai vähän enemmän. Totta, me kaihtelin sitä kiskoa on vähän hankala lähteä porailemaan, niin mä siipasin tosta kierrettä pois. Suhautin rälläkällä ja ehkä vähän tää näyttää hassuvinolta, mutta kuitenkin siitä on pois ja mä mittasin vielä, että nyt se varmasti jää se reikä auki ja mua epäilyttää silti se toi polttoainepumppu tuolla, että eikö se sit jaksa työntää näin isoja suuttimia, jos et kun nää on kuitenkin yli tonnin toi ja sit tämmöset normiauton suuttimet, nää on jotain. Tääkin on 285. Niin, jos tää on... Se ei vaan riitä toi. Täytyy sen verran avaa tätä härveliä ja katsoa, jos toi possilainen menisi sinne sisään, niin sitten ainakin riittäisi. Ainakin yhdelle tommoselle isolle suutille, jos ei muuta. Sain purettua ton koneen, niin siellä tämmönen aika lelun näköinen on tää, et näin pikkunen pumppu. Mut huomioarvoista on kyllä se, että kun katsoo tonne säiliön sisään. Jumalauta, tota skeidaa on tuolla. Onneksi siinä on toi suodatin, niin se tavallaan jää tonne. Tää on kyllä hyvä tossa. Mutta et tuliko se noista vai sitten saattako se tulla, kun eilen vähän kokeiltiin noita Sallengeria, ne oli pesemättä ja ne on tuossa autossa ollut 140 000 kilsaa. Noniin, siellä se on. Vähän vinossa ehkä tossa, mutta toi pumppu ja virtapiuhat tein tommosen adapterijutun siihen ja nyt katsotaan, räjähtääkö se kun laitetaan virta päälle. Nyt muuten huomasin heti sen, että kun siinä ei ole sitä takaiskuventtiiliä, niin tonne jää paine. Eli sit kun noit purkaa tosta, niin tuolla on niinku paine. Se on kyllä huono. Siihen täytyy kyllä hommaa semmonen se liitin, että se pääsee toimii. Se muuten räiskyy joka kerta. Ja nyt olisi sitten eka testaus. Mä äsken kokeilin vähän ilmoja ja jää pois sieltä. Nyt ei ainakaan sitten ole siitä pumpun tuotosta kiinni ja sitten kun tuolta on korjattu noikin jutut vielä, niin nyt se kyllä pitäisi olla, mutta ero niissä on vielä. Kyllä niissä suuttimissa sitten ehkä joku on. Uskottava se on. No nyt on suutinpesuri hommia rakenneltu ja vedetään sitten Mikko yhteen, että miten tää homma meni. Niin, kaikkeahan siinä kokeiltiin. Kaikki suuttimet eri päin, näin päin, noin päin, pesut ja... Meni pumput uusiksi koneen sisälle ja purettiin koko laite. Kaikki on niinku
siellä on ihan kaikki tehty ja Voisiko tehdä jotain enemmän? ei tuolla laitteella kyllä oikein enempää pysty tekemään. Ei. Alkoi Kiinan laitteessa hintakin nousee, kun laitat sinne Joo. polttoainepumpun, mikä maksaa puolet koko pesukoneen hinnasta. Joo, ja sitten kaikki työtunnit, kaikki mitä sä siihen kulutat, niin ei se Mutta kelle sä suosittelisit tätä laitetta? No kyllä mä suosittelisin sitten ihan joku perus autotallin-joppaus niin käyttiksiin. Johonkin, tai sitten V8 alle 500 heppaa. Silleen, että suutin koko kun on pieni, niin ne tulokset niin näytti, että ne olisi niin linjassa. Joo, perustoitsu. Jes, hyvin toimii. Pystyt PC ja testaa, että vaikuttiko pesu. Joo, ja se voi olla se, niin ettei sun tarvii lähettää siinä kohtaa sit mihinkään kalliiseen paikkaan sit niitä suuttimet, jos sun tarvii saada ne heti. Niin tällä sä saat tehtyä sen kotona heti. Kyllä. Et täydellisesti välttämättä, mutta sinne päin. Ja suutin kuviot näet myös. Se näkyy hyvin ne sumut. Tavallaan, että jos sulla olisi joku risasuutin vaikka käyttiksessä, niin hyvin tulee ilmi. Joo, se on joo. Ja mitä me tästä opittiin sitten? Isosti virtaavat suuttimet sinne firmaan, mikä ne osaa tehdä ja pystyy tekemään. Niin. Olisiko se ainakin se, mikä mun mielestä opittiin sitten, että... Joo, itse asiassa joo. Meillä on suuttimistakin on tosiaan testidokumentti. Nehän vietiin sitten loppujen lopuksi Finjectoriin testiin. Saatiin rapsa sieltä. Ja ei ollut täydellisiä suuttimia, mutta voidaan sanoa se ääneen, että ei ollut testit linjassa. Eli meidän luvut heitteli ihan eri päin, mitä Finjectoriin. Ja kyllä mä lähden Finjectoriin luottaa tässä tapauksessa. Niin mä luulen, että niillä on ainakin 10 ellei 20 tonnia enemmän siinä laitteessa kiinni, pakko se on olla järkevämpää tulosta tulla sieltä kuin tuolla tallipesurilla. Kyllä. Mutta... Eli todetaan näin, että älä isoja kilpa-autosuuttimia tämmöisillä laitteilla. Vie jonnekin alan liikkeeseen tai hommaa joku muu laite. Mopojen ja perustoyota suuttimille, niille semmoisille suuttimille se on ihan pätevä. Snadel suuttimet hienosti toimii ja pestä varmasti voi mitä vaan. Näillä puheilla niin ei mitään. Semmonen oli tää aparaatti. Yes.